aloitetaan ottelun lehdistä tilaisuus. Pelattiin naisten superpesistä puoliväliäriä, niiden toinen ottelu Manse PP Seinäjoen ja Maila Jussien välisessä ottelusarjassa. Ottelu lähdettiin Manse PP:n 1-0 otteluvoitoin. Jaksot tänään ensimmäinen vieraille 4-6, toinen tasattiin 1-1 ja näin Seinäjoki vie ottelu ja tasoittaa ottelusarjan tilanteeksi 1-1. Paikan päällä pelinjohtajat Jarkko Pokela, Antti Kuusisto ja sitten molempien ykköspalkitut jokerit Susanna Kyläkause sekä Aino-Kaisa Mantere. Ensimmäinen jakso lähti aika shokkialulla Seinäjoelta 0-6 taululle ja sen jälkeen siitä tuli hieman semmoinen kissa ja hiiri jakso, eli Manse PP lähti kaventamaan ja tällä kertaa pääsi kahden juoksun päähän. Toinen jakso oli sitten taas hyvinkin vähäjuoksuinen ja ei myöskään nyt mitään suurta tilanneherkuttelua. Kolmas tilanteet Manse PP:lle ottelussa 19-12. Ja kun näistä lähdetään purkamaan, niin tämä toinen ottelu tuli nopeasti yhden päivän välipäivällä ja sitä lähdettiin taas pelaamaan. Niin Aino-Kaisa Mantere, miten te Seinäjoella puritte tuon ensimmäisen ottelun ja lähditte tänään haastamaan Mansea kotikentällä? No, niin kuin playereihin kuuluu, niin katteltiin peliä ja tehtiin pieniä tarkennuksia. Ei sen kummempaa. Tämä oli ihan samanlainen kuin kaksi aikaisempaa peliä nyt näitä vastaan. Että hyvin kaksijakoinen, että meiltä tosiaan aika unelma alku. Siinä oli toki vähän tuuriakin meidän puolella, mutta tällä kertaa se oli meidän puolella. Ja sitten sen jälkeen Mansi otti hetkeksi kuskin paikkaa, että onneksi meillä oli siinä niin monta edellä, että pystyi vähän antamaankin kaverille. Ja sitten tämä toinen jakso, niin hienoa ulkopeliä molemmilta ja tukkosta sisäpeliä. Et siinä meillä on 12-3 tilannetta, niin mä veikkaan, että niistä varmaan 8-9 tuli sillä meidän ekalla vuoroparilla, että se kertoo siitä, että meillä oli tosi tukkosta. Mutta tosi tärkeä yksi pinna saatiin sinne tehtyä toiselle jaksolle ja pidettiin ulkopeli nyt tosi hyvänä. Semmoinen peli. Kyllä, ja vanha pudotuspelin totuushan on se, että jos voitat ensimmäisen jakson, niin toisella jaksolla yksi pinna on kaksi. Ja näinhän se tänään toteutui. Susanna Kyläkause vastaavasti, vaan se voitti tuon ensimmäisen, pelasi erittäin hyvän pelin tuolla Seinäjoella. Ja tietää myös, että kokenut joukkueeseen, että nopeasti tulee toiset pelit vastaan, joten pieniä säätöjä ja 5 ottelua ja Seinäjokea vastaan, niin ihan hirveän suuria, välttämättä uusia juttuja siellä tulee. Mutta miten siinä näitä sanotaan teidän tulon sitten sen 0-6, niin mitä siinä kohtaa varsinkin kokeneet pelaajat viestivät joukkueelle ja sieltä kuitenkin kahden pinnan päähän tuli, joten se Manse PP sai siinä kirin kyllä käyntiin. Miten siitä lähdettiin eteenpäin? No niin kuin pesäpallossa yleensäkin, niin jos 6 tulee ekassa vuorossa, niin se jakso on vielä pahasti kesken kuitenkin, että kyllä me yritettiin tuolla kapteenista ja mun kokeneen porukan kanssa keskustella sitä, että kyllä tästä niin kuin tässä on aikaa tehdä 4 vuoroa vielä pinnoja, että tullaan perässä, mutta jäätiin nyt pahasti vielä siihen sitten 2 jälkeen ja toisella jaksolla, niin ehkä sen verran jää harmittaa tämä peli, että omissa käsissä oli taas ja annettiin oikeastaan ihan kaikki, mitä oli mahdollista antaa. Että kyllä nyt tässä aika selkeänä on se, mitä lähdetään hakemaan sitten lauantaita varten. Kun meillä on tässä kokenut pelaaja, niin avataan vaan sen verran pudotuspelimaailmaa, että tässä on nyt 3 välipäivää ennen sitä seuraavaa ottelua. Mitä se urheilijalle tarkoittaa, mitä niiden 3 päivän aikana tapahtuu? No tietysti palaudutaan, palaverataan ja kyllä sitten niitä lajitoistoja ja tarkennuksia, niin kuin Aisukin sanoi tuossa, että tässä nyt kun ei tarvitse katsoa kuin yhtä vastustajaa, niin kyllä sitä nyt katsotaan sitten niin tarkkaan, että siellä ei mikään jää epäselväksi. Mutta et nyt tässä kohtaa palautuminen on se kaiken ykkösyyttä. Kiitos pelaajille, päästetään teidät taas palauttelemaan tästä pelistä. Ja aloitetaan vierasjoukkueesta. Antti Kuusisto on tullut tästä ottelusta ja ottelusarja on tasan. Vähän samalla kysymyksellä lähtisi liikkeelle, eli pelijohtajan näkökulmasta, niin minkälaisia pieniä nyansseja se on. Sinulla on pitkä kokemus pelaajana pudotuspeleistä, mutta mitäs tällä pelijohtajan kulmasta, niin eroaako se kuinka paljon pelaajana valmistautumiseen ja miten sitä lähdit joukkuetta valmistamaan? No, kyllä me epäonnistuttiin sen ensimmäisen pelin valmistautumisessa aika totaalisesti ja mä otan kyllä siitä täyden vastuun, että niin tänään lähdettiin peliin vähän erilaisella teemalla, että niin jätettiin se pakottaminen bussiin ja, tai itse Seinäjoelle ja lähdettiin tekemään vähän eri lailla tätä peliä ja
se toi nyt hyvän tuloksen sillä lailla, että voittojahan tässä haetaan. Että niin, se, että niin kuin tuossa on sanottu, niin toi eka jakson 6-0, niin se vähän muuttaa pelaamista niin sisä- kuin ulkopelissä, että siinä pitää ulkopelissäkin pelata vähän eri lailla. Ja sitten kaveri tietysti saa niitä tilanteita helpommin, kun pakko vähän ehkä peesata niitä laitoja ja pelata ne kuviot eri lailla, mitä oli niin kuin alun perin suunniteltu. Mutta tota, niin. Nyt niin kuin Aissu sanoi, että tässä on nyt tuurit aika paljon pyörinyt, tai pallo on pyörinyt vastustajalle näissä kahdessa edellisessä kohtaamisessa, kun ollaan pelattu heitä vastaan, niin kyllä ne näissä pitkissä sarjoissa aina tuurikin tasoittuu, että niin, tänään tuuria oli meillä vähän siinä aloituksessa ja saatiin pää auki ja näin, se kuuluu urheiluun, että tyytyväinen voittoon, mutta nyt se alkaa sarja alusta sitten lauantaina, että pitää olla kova sitten siellä. Kyllä, ja tämä tulos on oikein varmasti, että tuplapelit on tulossa ensi viikonloppuna, että heti lauantaina Seinäjoella ja sunnuntaina jatketaan täällä Kaupissa, eli siinä tulee back to back niin sanotusti aika nopeasti. Jarkko Pokela samoista teemoista, Mansi PP lähti voittoa alla, mutta pudotuspeleissä todennäköisesti lähtee melko lailla 0-0 liikkeelle, ja tänään Seinäjoelta sokki alku, mutta sen jälkeen Mansi PP lähti pikkuhiljaa kuromaan tilannetta. Toisella jaksolla saitte myös tilanteita, mutta sitten ei aina ihan kotiin asti lopulta. Niin, kyllä joo. Joo, vaikea sitä on niin sitä ekaa jaksoa sanoa just, että se pelihenki muuttui siinä alussa niin reilusti, kun minkin kaveri kyllä tyrmäsi siinä sen, niin sitä on vaikea sitten perata niin sitä, että mitä siinä se pelihenki muuttuu siinä ja vähän pelataan eri lailla sitä peliä. Niin vaikea siitä on niin sanoa mitään. Toisella jaksolla sinänsä, että tuo ulkopeli siinä alkoi niin vähän paranemaan pitkin matkaa, mutta että varmaan tämä ei. Jos kollega tuossa sanoi, että he valmistautuivat huonosti siihen edellispeliin ja niin näin poispäin, niin me panostettiin kyllä tänään aika pahoin siinä. Et siinä oli paljon semmoisia harmittavia juttuja ja semmoisia erittäin pahoja perisyntejä niin kuin palasi peliin. Et se oli niin kuin se harmi juttu, mikä tuossa niin kuin pelissä oli. Toivotaan nyt, että tätä 3 päivää sitten käytetään oikein ja sitten saadaan semmoinen ainakin niin kuin hyvä matsi, että ei niin kuin tietenkään missään nimessä kaverilta pois mitään, se oli selkeästi tänään parempi, mutta se on ihan selvää, että meidän pitää niin kuin pystyä parantamaan. Se oikea asia, oikeastaan on ainoa asia, mihin meidän nyt kannattaa tässä miettiä. Että pitää varmaan tässä nyt tuomata heti pelin jälkeen vähän tuolta niin kuin ajatusmaailmaan tiettyjen pelaajien kanssa. Näin poispäin, mutta eipä siinä. Lauantaina jatketaan ja heti sunnuntaina. Kyllähän on hyvä olla perjantaina aika valmis, että sitten siinä ei paljon enää vaiheta sille viikonlopulle. Juuri näin. Sarja jatkuu ja onnea siihen eteenpäin. Kiitos. Kiitos.